Helsinki, Finland. Otaniemi. Moi. Mun nimi on Hannu Teittinen ja Minecraft lähtee tänään Ruotsiin. Minecraftin matka lähenee jälleen alkuaan. Kaikki on varmaan pakannut ja valmiina lähdössä. Täälläkin on tehty suunnattomia pakkausliikkeitä. Lähtää kattoon, löytyykö Minecraftin poikki ulkoa. Ilta alkaa jo hämärtää, mutta me löydettiin Juho. Mitkä on fiilikset tässä vaiheessa? Itto tulee silmään kohdassa. On niin älytä meininki. No, Ruotsissa kylmempi kuin Suomessa. Ei todellakaan. Mä veikkaan lähintään 12 lämmöltä täällä. Ruotsissa on ainakin mun kuvan mukaan aina vähäpukeisia naisia, joten siellä on pakko olla lämmin. Bussimatka on alkanut. Ehkä jännittyneen fiiliksi. Mennään vähän munkan kautta, koska ollaan niin hädässä. Tässä on meidän merchandise-kassi. Juhon kitara. Meillä on myös Tompan kitara. Se istuu tässä näin tässä yksinäisellä paikalla. Sitten mulla on Hannun Uber selviytymismatkalle lähtöpakkaus. Perusturisti. Ja bussi on kulkemassa kohti Elielin aukiota. Hyvästi Otaniemi.